No terve! Siis Niksu YT pitkästä aikaa taas kerran. Ja nyt on se aika tuolle ekalle Q&A-videolle. Mutta ensimmäiseksi ennen kuin me lähdetään nyt niitä kysymyksiä niin katsomaan, niin mulla on 2 asiaa, mitä mun pitää kertoa. Yksi on se, että syy minkä takia minä oon täällä sivumassa tässä videossa on se, että ne kaikki kysymykset mitä te laitatte, niin mä pistän ne näkymään tuossa noin. Niin sitten kato, niin siitä jos ei niinku oo kuullut, että mikä se kysymys on, niin siitä voi aina lukasta hetken aikaa ennen kuin se lähtee. Ja toinen asia oli se, että syy minkä takia viime viikolla Q&A keskiviikkoon tullut, niin oli se, että mulla ei vaan ollut aikaa sille ja mun puhelin meni rikki. Mutta nyt kun se on korjautettu, niin me päästään nyt hoitamaan se. Joten eikä mulla tässä mitään muuta, eiköhän aloiteta. Eli siis ensimmäinen kysymys. Kuka on paras jalkapalloilija sinun mielestä? Mä en yhtään siis tiedä näitä jalkapalloilijan nimiä ja tämmösiä, joten ainoa mikä mä tiedän niin on Messi. Joten kaipa minä sitten sanon sen. Messi on siis minun vastaukseni. Seuraava kysymys on, että mikä on lempitubettajasi? No, minä olen vähän katsellut kaikenlaista, mutta Suomelta katsottuna se on ainakin Ronnie Buck, koska hän tekee hyviä RTG-uutiset videoita. Ja niinku Amerikoissa ja niissä eri maissa ulkomailla, niin tätä on vähän vaikeampi miettiä, kuka se olisi. Taianpa sanoa tähän, että Mess with yourself. Oliko se Mess with yourself tai Mess with... En mä muista sitä. Tai eikö se oli Mess yourself, no niin. Ja 3. kysymys on, että mikä on lempiruokasi? Lasagnette, koska se on todella hyvää. Mä niin rakastan sitä. Ja mistä eläimistä pidän? Mä pidän niinku tosi monesta eläimistä ja mä oon todella eläinrakas, mutta lempieläin voisi olla vaikka kissa, koska ne on oikeasti niin mukavia ja sitten ne välillä tulee, että ne haluaa silitystä ja kaikkea. Ne on todella kiltin näköisiä söpöjä, vaikka ne kyllä joskus osaa purra varpaita. Ja seuraava kysymys on, mitä ajoneuvoja teillä on? No meillähän on siis monenlaiset. Meillä on autoja, traktoreita, rekkoja, kuorma-autoja, mopoja, mönkijöitä ja sellaista. Ja no, minä tykkään yleensä ajaa aina niin peltoautolla ja sitten mopolla ja mönkijällä yleensä. Ja vielä yksi kysymys on, että paljonko painat ja oot pituudeltas? No siis, painotahan mä oon jotain, en muista mitä, enkä nyt voi niin mitata paljonko on. Niin se on jotain 51-54 ja pituudelta on 158. Ja no, siinäpä tässä on kaikki kysymykset ja video tulee seuraavalla viikolla mä olisin ja yritän saada sen sille keskiviikolle. Ja tällä viikolla tulee ehkä huomenna 1 video lisää, koska tulee vlogi, kun minä olen lähdössä yleisurheilukilpailuihin, jotka on koulun välillä, niin siitä tulee ehkä semmoinen NS-vlogi, mutta mä en pysty kaikkea kuvaamaan, koska sehän ei ole sallittua, niin mä yritän joitain kohtia niin kuvailla, että miten mulla on päivä mennyt, ja siitähän tulee siis My Day-video. Niin siihen asti muistakaa heittää like ja kommentoida. Nyt voitte siis tämän videon jälkeen kommentoida myös ne kysymykset tuonne YouTuben sinne kommentteihin. Ja no, nähdään seuraavassa videossa ja eiköhän se olisi moi.